Mitä kaikkea sä oot päässyt täällä tekemään? Mä oon tosiaan täällä ravintolapuolella, just kassatyöskentely, ruoanlaittoja. Tänään tehnyt nyt muutama auto määräaikaishuollon. Sitten välillä mä saatan tehdä alustatöitä, vähän tukivarsia ja jarruja. Ja täydennän niin kuin keskon keskusvarastoa. Asiakaspalvelun lisäksi niin tietenkin kuormien purkamista ja hyllyttämistä. Asiantuntijana siinä etin hänelle sen tuotteen, mitä hän haluaa, mutta sitten tietenkin jos kysyy mielipiteitä, niin sitten annan myös niitä. Meillä käy tosi kivoja asiakkaita. Asiakkaiden tilauksia keräilen ja pakkailen joko paketteihin tai lavoihin täällä ja mistä sitten lähtee eteenpäin asiakkaalle. Tosi monipuolisesti kaikki asiakaspalvelutyötä, myyntiä ja teen tilauksia. Mä teen monipuolisesti erilaisia myymälätöitä, esim. Inventointia ja pääsee suunnittelemaan omia hyllyjä. Mä teen verkkokauppaa, sitten mä teen hyllytystä ja sekä on kassalla nyt opetellut myöskin. Kesätyöntekijät pääsee tekemään niin kuin samoja hommia, mitä vakituisetkin työntekijät.